No niin, ollaan saavuttu jälleen kerran tänne viiden tähden elokuvadivariin. Moikka Kaitsu. Morjes. Tässä on uusinta uutta. Escape from the Bronx, kyllä. No. Enzo G. Castellarin filmi ja tosiaan vuodelta 83, jos väärin en muista, niin ootko nähnyt? Joskus VHS-aikoinaan. Mikä tää Monster Hood? Niin, tää oli se... Se on se Milla Jovovitsi ja sen Resident Evil. Ja tiimin pätkä. Okei, nämä on vähän liian uusia meikäläisille. Joo. Kyllä. Ainakin siis jos tämä. Jos niitä Resident Evilistä tykkää, niin toihan on niille samaa hyvää meininkiä. All right, hei, mennään kattoon tuohon. Kidokki. Sitten katsotaan, mitä sieltä oikein tarttu haaviin sitten sieltä viiden tähden leffa divarista. Kyllä, Kaitsu antoi mulle tähän esiteltäväksi ensimmäiseksi Vincent Price Six Gothic Tales. Elikkäs Arrow-videon kokoelma tästä Roger Cormanin näistä Edgar Allan Poe-leffoista. Eli meillä on tässä tämmöiset leffa kuin The Fall of House of the Usher, The Fall of the House of Usher, siis The Pit and the Pendulum, Tales of Terror, The Raven, The Haunted Palace, Tomb of Ligeia. Kuusi leffaa, ja tosiaan nämä on kolmella eri Blu-raylla sitten, että tässä on tämmöinen paketti. Tosiaan niin on, joo, mun täytyy kyllä sanoa, että mä en ole ihan mikään kauhean fani tähän näihin Vincent Pricein, tai siis ne Roger Corman, Vincent Pricein näihin goottilaisiin kauhuelokuviin. Nämä on kaikki tehty mun mielestä 60-luvulla, nämä
Gothic Talesit. Ja tosiaan näissä on kyllä kieltämättä, nämä on vähän tämmöistä Roger Corman tuotantoa, että halvalla on tehty ja tällä, mutta on niissä tietenkin oma tunnelmansa. Ja tietysti mä ymmärrän se, jos joku sanoo, että nämä on hänen lempituotantojaan Roger Cormanin filmografiasta, koska tässä on tietenkin Vincent Price näissä kaikissa sitten, niin kuin, joka antaa tietysti tätä tuotantoarvoa siitä. Mutta mä en nyt vitti tätä ehkä avata. Täällä on siis 3 erilaista pakettia. Näissä on kaikissa reversible sleeveit. Mä en vitti avata tätä sitten, ettei mun tarvi lunastaa tätä. Mutta tämmönen paketti sitten, että jos on tämä lähellä sydäntä, niin varmaan tää on definitiivinen edition. Se mitä mä ainakaan nopealla katsomisella, mä en löytänyt netistä tietoa, että tästä olisi limited edition, koska monestihan näistä on näistä Arrow-videon, näistä tämmöisistä paketeista on myös se ensimmäinen limited edition, jota tulee X määrä kappaleita ja sitten kun ne myy loppuun, niin ne sitten on lopussa. Ja niissä on yleensä niinku bookletti tässä. Ehkä me päästään siihen sitten myöhemmin. Mutta hei, kerro, ootko sä Roger Corman Vincent Price -fani? Että onko nämä sun kuppiteetä nämä? Ja sitten vähän tuntematonta taas meitsille. Hyvä, että antoi mulle käsin, koska aina oppii jotain uutta. Females Prisoner Scorpion, japanilaisia Grindhouse-exploitaatioelokuvia 70-luvulta. Tässä näyttelee tää muija Meiko Kaji, joka näyttelee sitten myös tämmöisessä samurai-epookissa kuin Lady Snowblood, Blizzard from the Netherworld ja mikäs se toinen oli. Niitä on 2 elokuvaa, mutta Lady Snowblood, kun sanoo kadun tallaajalle, niin kaikki tietää, sinä tarkoitat japanilaista 70-luvun samurai-elokuvaa, jossa on pääosissa Meiko Kaji. Näin tapahtuu. En ole siis nähnyt näitä, mutta sen verran tiedän, että Female Prisoner Scorpion on semmoinen joku tämmöinen naisvanki, tämmöinen syytön muidu, joka joutuu vankilaan sitten ja pakenee vankilasta ja kostaa sitten lavastajilleen sitten. Tässä on 4 elokuvaa. Female Prisoner 701 Scorpion. Onks tää se eka elokuva? Joo, Scorpion, sitten on Female Prisoner Scorpion, Jailhouse 41, sitten on Female Prisoner Scorpion, Beast Stable, ja sitten on viimeisenä Female Prisoner Scorpion 701, Krutkesaan, joo. Toivottavasti, näköjään nämä on numeroitu 1, 2, 3, 4, joten taisin sanoa ihan oikeassa järjestyksessä. Näissä ei, tästä taisi olla limited edition, mutta tämä ei ole limited edition, ei ole sitä booklettia. Tästä taisi olla semmoinen bookletilla varustettu filmi. Ja tässä on näissä joka leffassa on tämmönen filmattu tämmönen newly filmed appreciation by a filmmaker. Ensimmäisessä leffassa meillä on Gareth Evansin appreciation, se on se, tiedetään paremmin, The Ride'in ohjaajana, The Ride Redemptionin ohjaajana, tämä Gareth Evans. Ja sitten toisessa meillä on joku tyyppi, Kier Lajanis, joku filmikriitikko. Ja kolmannessa meillä on Kat Ellinger. Se on monesti näissä leffoissa, se on kommenttiraidoissa ja sitten myös dokumentissa tämmöinen englantilainen filmihistorioitsija kautta kriitikko. Ja sitten meillä on appreciation filmmaker Kazuki Kumakari, Kitsiko Banguet of the Beast. Never heard. Mutta siis alan miehille ja naisille tässä on ehdottomasti kyllä matskua moneksi tunniksi. Tosiaan 4 leffaa ja tosiaan hieno boksi tässä on kyseessä. Pistetään se siihen. Joo. Sitten joo, pysytään vielä sitten Aasiassa, hui, The Ring Collection, oi, siinä on kaikki 3 japanilaista Ring-elokuvaa. No, siis tästähän on tehty Ringistä, on tehty amerikkalainen versio, ja onko se amerikkalainenkin versio saanut jopa jatko-osaa? Minä en tiedä, mä oon kerran nähnyt elokuvissa sen amerikkalaisen version, ja siis mun täytyy kyllä sanoa, että tälle oli aikansa ja paikkansa tälle Ringille kyllä silloin, ja se oli sitä 2000-luvun alkua, koska tää nyt tulikaan sitten, 2000 on julkaistu Ringi, ja mä muistan, että tää oli jännä juttu, tää oli, vähän kävi käsi kädessä ton internetin yleistämisen aikana, että vähän tuli tämmönen huhut
juttu, että niinku joo vittu, siellä on tämmönen uusi kauhufilmi Japanista, että niinku tulee telkkarista tulee tää tyttö. Ja kesti oikeastaan aika kauan, että nämä rantautui länsimaihin. Mä itse asiassa en ole yhtään varma, onks mä nähnyt tätä alkuperäistä Ringiä. Tässähän on siis, eli Ring, ja sitten on Ring 2, ja sitten on Ring 0, siis tää niinku prequel tässä on nämä kaikki. Hideo Nakatan ohjaamat japanilaiset kauhufilmit Ringi, mutta se on ohjannut muutakin, Dark Water ja sitten vissi jotain, oliko se sen Grudgen ohjannut, en mä tiedä, mutta täytyy kyllä siis myöntää, että niinku nämä ei ole meitsin kuppiteetä, siis niinku, no joo, siis en mä sinä sano, että siis kyllä nyt on niinku pelottavia siinä mielessä, se niinku säikähtelee, mutta niinku, mä en tiedä, onko nämä niinku sitten niinku kauhean sellainen, niinku, kestääkö nämä katselua kauhean monta kertaa, tiedätkö? Mä oon kerran nähnyt, että that's it, sen ensimmäisen. En mä tiedä, jaksaisinko mä uudestaan katsoa sitten, että niinku, kun sen tietää, mitä siinä tapahtuu, joo. Mutta tässä on hieno special edition boxi. Arrow-videolta nämä kaikki on toistaiseksi ollut. Se on kyllä kova julkaisija kyllä. Että kyllä tässä muitakin on, mutta nyt sattui näin, että tuli Arrow-video. Viime jaksossa mulla oli powerhousea aika lailla, mutta Arrow-video. Ja hei vittu, tämä näytin jo viime kerralla, mutta mä otin sen uudestaan, koska oliko se nyt minun Discord-kanavallani, joka on siis niin kuin kanavan tilaajia varten, jäseniä varten, niin siellä, oliko se Partaparoni vai Pale Aledu, kun sanoo sitten siellä, että hän ottaa nämä hyllyyn ihan vaan supportin takia, ja nyt minä ajattelin tehdä ihan saman. Minulle tuli huono omatunto siitä, että viimeksi palautin tämän. Nyt mun on täytyy kyllä tehdä tämä, että tuetaan nyt suomalaista filmin tuojaa, eli että jatkossakin meille saadaan Bronx Warriors ja sitten Escape from the Bronx saadaan varmasti myös meidän raukoille rajoille, koska jos näin ei tehdä, jos näitä ei hammata sitten, koska monella varmaan kuten mullakin saattaa olla justiin nämä alkuperäiset, tai siis niinku Blue Undergroundin Blu-rayt on tästä, mutta niinku mä nyt ymmärrän se, että näitä nyt ei Suomeen saatu Blu-rayilla, mutta nyt on ainakin DVD:t saatu. Ei mitään kauhean erikoisen näköisiä näin niin kuin ulkoasullisesti, mutta hei, come on, hei, huippuleffoja ja huippukulttuurityötä tekevät tuolla, että niin kuin suosittelen, että kaikki tekevät samoin kuin minä, eli menkää repimään muoveja pois, ja, tai no sen jälkeen, kun olette ostaneet. Mutta näitä saa tosiaan, viiden tähden leffadivarista ja muistakin hyvin varustetuista elokuvaliikkeistä, ja täytyy arvostaa, että niin kuin, vaikka nyt vieläkin on vittuuntunut siitä, ettei nyt saatu Blu-rayta tänne, mutta niin kuin täytyy arvostaa, että vielä tänäkin vuonna 2021 niin saadaan oikeasti fyysistä tallennetta suomalaisilta. Eiks ne näinkin marginaalista leffoista, että niin kuin, vittu respect. Respect. Alright, hei, Arrow-videossa vieläkin pyöritään. Ja hei, tässähän meillä on kuule. Meillä on limited edition tämmöistä kuin The Complete Sartana. Eli tää on tämmönen länkkäriäijä. Tää oikeastaan kuvaa tosi hyvin tää takakansi teksti. Minä luen, tämä on englantia. Clint Eastwood's man with no names bought imitations, variations and shameless rip-offs, keen to emulate his success at the box office. Within months, A Fistful of Dollars released. Gillian Gemma was playing Ringo, who was then followed by Franco Nero's Django, Tony Antony's The Stranger and Gianni Garco's Sartana. Yes, elikkäs, niin tää on niinku tosiaan Clint Eastwood, Sergio Leone tuotannon jalanjäljissä tehty tämmönen italialainen spaghetti western thrilleri homma. Ja siis mun täytyy sanoa, että mä en ole ikinä nähnyt yhtäkään komplete Sartana. Siis ikinä en ole nähnyt yhtäkään Sartana-elokuvaa kyllä niinku helvetissäkään, että ja siis täytyy myöntää, että jälleen kerran täytyy myöntää, että en ole sen ja sen ystävä, mutta siis en ole mikään kauhean spagetti western entusiasti kyllä, että niin kuin varmasti monet genren pääteoksista ovat jääneet meitsiltä unholaa, ja nyt mä teen tällä lailla, että jumankaude, katsotaas ostinko mä sitten tällä tavoin tehdessäni. No, sen näkee sitten, kun mä palauttelen näitä. Mutta hei, nyt mä saan ainutlaatuisen tilaisuuden myös esitellä teille siis tätä booklettia. Tai no, yleensäkin tää pätee kaikkiin Arrow-videoihin, että meillä on siis jokainen näistä on omassa kotelossaan tässä. Meillä on Light the Fuse, Sartana is Coming. Tää taitaa olla se viimeisin Sartana-vilimi. No en tiedä.
Mutta sen lisäksi, että meillä on tää boksi, niin jokaisessa näissä on reversible sleeve. Ja tässä on tyylikkäästi, näissä on valittu tää italialainen kansi tänne taakse sitten. Ja tässähän lukee sitten, että not to be sold separately, eli siis erikseen näitä ei sitten kaupassa myydä. Katsotaan nyt, kun lähdettiin tälle linjalle, niin katsotaan kaikista, että have a good funeral, my friend. Sartana will pay. Joo, tässä on tää. Sartana will pay. Ja siellä on tosiaan. Tää ei olekaan italialainen tää. Se oli joku vaan toisella tyylillä. Siinä oli se. Sitten Sartana's here. Trade your pistol for a coffin. Hienoja nimi. Ensinnäkin meillä on tässä tää peruskansi. Tää tämmönen yleisformaatti kansi. Ja sit meillä on siellä joo. Tää on vissi alkuperäinen elokuvateatterin juliste. Ja mä en tiedä kuka tää äijä on. Tää on mulle vähemmän tunnettu tää tosiaan tää Gianni Garco. Mutta siis en mäkään kaikkea tietä. Mulle saa kommentteja heittää tossa tosiaan, että ja kannattaa suositella, että kannattaako nämä sarttanat katsoa sitten. Ja kysellä saa, jos te haluatte lisää, että meikäläinen tekee lisää videota Sartanasta, niin sekin kannattaa kyllä sieltä kommenttikentässä sanoa. Tässä on I am Sartana, your angel of death. Mä taidan nyt jo tykätä Sartanoista, nämä nimet on niin cooleja kyllä. Oi oi oi, siinä on kovan näköinen lännen dude. Ja Sartana ilmeisesti on semmonen hahmo, että se on vähän niinku semmonen taikurityyppi, tai siis ainakin mitä mä ymmärsin tuosta, siis vaikka en ole katsonut yhtään elokuvaa, mutta ymmärsin, että hän menee viitta päällä ja se osaa semmoisia taikatemppuja ja sillä on kaiken näköisiä taikagadgetteja. Siis ei nyt varsinaisesti suorasti mikään niinku velho, mutta niinku, kuulemma tässä on vähän tämmöistä James Bond taikurimeininkiä, mikä tekee tästä mun mielestä mun kirjoissa ainakin niinku paljon kiinnostavamman spagetti westernin kuin mitä nämä yleensä on. If you meet Sartana, pray for your death. Tää on muuten tää on vissiin ensimmäinen Sartana-filmi ja tää on myös Suomessakin videolla julkaistu, mutta sitä videoa ei mulla ole, mutta saadaanko kuva tähän, kansikuva johonkin tähän ruutuun, joo kiitos. Niin, tää on se ensimmäinen ja klassinen Sartana-filmi. Meet Sartana, a different breed of spaghetti western anti-hero, unlike its predecessor, the dusty man with no name of the dollars deducted and mudcake Django. Sartana is a debonair type, but with an air of mystery. Mutta montahan filmiä mulla on kyllä niin kun, tiedätkö näitä Sartana-klooneja, kuten Django, niin myös Sartanasta sitten tehtiin klooneja. Tässä on mulla on pari VHS, yksi ase, 100 hautaa. Tony Kendall näyttelee Sartanaa. Mä en muista mikä tämän alkuperäinen nimi, mutta siinä oli Sartana. Mutta nämä on siis ihan klooneja, tiedätkö? Niin kuin nämä ei ole tätä alkuperäistä Sartana-sarjaa. Sitten meillä on Hallelujaa ja Sartana on sitten Pirun pikkuvelhet, Robert Widmar, Ron Elo. Tiedän vaikka jos oikein kunnon innostuisin näillä spagettivesterneistä ja tekisin sitten omat videot. Paitsi tästä Bad Boxista, niin tekisin myös vittu jokaisesta näistä halpis-kloonista maan kautta. Olisiko se kova? Pistä kommenttia. Pörkölö! Sitten katsotaan vielä tässä tätä booklettia. Eli tää on niinku se limited edition booklette, mikä yleensä on näissä Arrow-videon special editionissa. Eli yleensä sisältö on englanniksi kirjoitettu kaikkeen näihin elokuviin liittyviä esseitä. Kenties haastatteluja, mitä tässä nyt onkaan. Mulla nyt ei tietenkään ole aikaa ollut perehtyä tässä, koska filmaan tätä juuri samaan aikaan. Joo. Mutta hienolta näyttävä bookletti kyllä. Ei siinä sen kummempaa kyllä sanottavaa. Aivan mahtava paketti kyllä. Menkää hakemaan sieltä 5 tähden leffa Divarista. Oma kappaleenne kyllä. Sitten vielä tämmönen hei, oi, The Vengeance Trilogy. En muista katsoneeni, että oliks tästä limited editionia samaan tyyliin, mitä tämä oli. Mutta tässä on meillä Vengeance Trilogy, eli korealaista filmiä Park Chan-wookin elokuvia. Ja näistä elokuvista Meitsi Mandoliini on nähnyt ainoastaan ton keskimmäisen eri Old Boyn.
tietysti on kyllä tietoinen näistä muistakin, eli ne toiset on Sympathy for Mr. Vengeance ja sitten on Sympathy for Lady Vengeance, vai oliko se Sympathy kuuluuko se tuohon Lady Vengeance, mutta anyway, Sympathy for Mr. Vengeance, Old Boy ja Lady Vengeance, kolme kovaa Koreanmaan action-toiminta-elokuva, tai no oikeastaan siis tämmöisiä rikoselokuvia, mieluummin kostoelokuvia. Ja Old Boy onkin näistä kyllä ainakin varmaan se kuuluisin. Tää löytyy muuten Future-filmin Blu-rayna multa hyllyssä. Harmi mä en ottanut sitä tähän, mutta niin kuin uskokaa, että se siellä on meitsillä. Niin se on kyllä kovatasoinen filmi, ja siis niin kuin siinä äijä joutuu ilman mitään syytä tai selitystä joutuu 15 vuotta, se on vangittuna jokin tämmöiseen hotellihuoneeseen. Se on niin kuin joku tämmöinen yksityinen vankila, mihin sä maksua vastaan voit lukita itsellesi epämiellyttäviä ihmisiä. Ja ai, en sen enempää kerrokaan sinä, mutta se loppuratkaisu on kyllä aika kyllä niin kuin ai, kova. Kaikki, jotka ovat nähneet Old Boyn, tietää kyllä, mistä meitsinäinen puhuu. Mutta näitä muita en ole tosiaan nähnyt, vaikka ehkä ne kuuluisi elokuvan yleissivistykseen. Onko siellä Park Chan-wook-faneja? Eli pistä mulle kommenttikenttä, mikä on sinun Chan-wook-pong-king mestariteos? Mikä on sinun suosituksesi tästä boksista? Yeah. Ja sitten viimeisenä, oi, vittu, kukaan ei ikinä tiedä mistään mitään. Aina kun mä hehkutan näitä tämmösiä outoja Grindhouse-juttuja, esimerkiksi mä tein Norman J. Warren-boksista, tein tuonne videotalkille juttu. Ihan sika vähän katsojia, koska ei kukaan varmaan niinku tunne näitä tämmösiä elokuvia. Tästä mä tein juttu. Itse asiassa mulla on vielä viimeinen jakso kuvaamatta, kun mä kuvaan tätä, mutta se on tullut kauan sen jälkeen, kun tämä tulee pihalle. Anyway, tämä on William Greffe. William Greffe Collection, He Came From The Swamp. Oi. Ja nyt sinä mietit siellä, mitä vittu. Mistä tuo rillipää taas puhuu? Mistä ihmeestä se kaivaa näitä filmejä? No, William Greffe oli semmoinen grindhouse-exploitaatio-ohjaaja, joka sitten on tuolla niin kuin Floridassa tehnyt näitä elokuvia. Se on tehnyt aika monta filmiä, ja tässä on niistä 7, plus sitten täällä on dokumentti They Came From The Swamp, eli William Greffen elokuvista ja sen ohjaamista ja tuottamista filmeistä. Feature-length documentary, eli siis niin kuin 7 filmiä ja niin kuin dokumentti siihen päälle, varmaan muitakin ekstraja, niin tässä on taas kahlattavaa kyllä tuntikausiksi. Ja hei, kyseessä on limited edition. Oi, kato taas. Mä haluan näyttää sieltä buklettia teille. Ja se itse asiassa muakin kiinnostaa, että mitä ihmettä siellä voi olla. Oi, täällä oli, oi, täällä oli tämmönenkin bonari, aivan mahtavaa, Arrow-filmin tyypit, ne on kyllä ihania, ne keksii tämmösiä sikahienoja ekstroja, They Came From The Swamp, He Came From The Swamp siis, Welcome to Florida, nonni. Aivan mahtava juliste, mä voisin pistää tuon. Jos mä teen jonkun special video, niin mä pistän sen taustalle näkyviin. Mutta hei, meillä on jälleen kerran hieno bukletti tässä. Tää ei ole vissiin niin paksu kuin tosta sartanasta, mutta katsotaan, mitäs täällä on. Hui! Draining the Swamp. Hui! Hieno. Mä tykkään tästä, tässä on tämmönen kova kansi. I like it a lot. Siamako Jaws of Death, joo. Katsotaas vielä vähän pikkusen nopsaan sitten, että mitäs meillä on The Sting of Death. Tässä on joku tämmönen Medusa-mies. Ja hei, kuten tuossa edellisessäkin, täälläkin on Reversible Sleeve on sitten, ettei ainakaan jää vaihtoehdot vähin, kun tätä sitten pistää hylly. Siinä on The Hooked Generation. Mä itse tiedän parhaiten William Greffen. Tää on itse asiassa, tää ohjaaja on tuttu jo videoajoista, koska mä muistan 2 elokuvaa häneltä nähneeni. Ja miksi juuri nämä 2 on jäänyt mun mieleen on se, että se on periaatteessa sama elokuva, mutta vaan eri eläimellä. Ja mä kohta
näytän vielä tämän yhden, tässä oli se dokumentti. Näytän vielä tämän ja sitten mä puhun näistä kahdesta elokuvasta sitten jo. Whiskey Mountain ja sitten tässä oli se dokumentti. Joo, oi että mikä boksi, jumman kaude. Nämä kaksi elokuvaa oli nuoruudesta tuttuja, Stan Lee ja sitten Mako Jaws of Death. Jostain syystä Stan Lee ei oo tässä ollenkaan, tässä tuossa He Came From Swamp -kokoelma, mutta tää on tää saalista eli Mako Jaws of Death. Kummassakin on vittu, okei vittu, tää selittää parhaiten tää takakansi. Tim on intiaani, joka parin Vietnamissa vietetyn vuoden jälkeen on vetäytynyt takaisin Floridan aarniometsiin. Ihmisiin väsyneenä hän elää yhdessä kuolettavan myrkyllisten käärmeiden kanssa. Hänen uskomaton käärmeiden käsittelytaitonsa houkuttelee paikalle käärmeiden ja krokotiilien nahasta tuotteita valmistajan tehtailijan. Mies on sama, joka on vastuussa Timin isän kuolemasta. Tehtailija raivostuu Tim kieltäytyessä yhteistyöstä huolimatta häneltä tarjotusta korkeasta palkasta. Timi ahdistaa ja lopulta hän saa tarpeekseen. Hän on organisoinut käärmeistään armeijan, joka johdossa on Stanley. Se on engenvaarallinen kalkkarokäärme, jonka myrkky tappaa muutamassa sekunnissa. Samoin kuin Timiä kohdeltiin Vietnamissa, hän komentaa käärmeensä kaikkia niitä vastaan, jotka olivat tekemissä hänen isänsä kuoleman kanssa. Alkaa mieletön armeton metsästys, joka laajenee odottamattomasti. Ja sitten tässä saalista, että hän eli kuin hai, tappoi kuin hai. Hän oli tappajahaiden kuningas. Hän eli muusta maailmasta eristäytyneenä, saarena harrastuksenaan sukeltaminen. Hänen ainoat ystävät oli tappajahait. Kun tutkijat tappoivat hänen ystäviä, alkoi öyhti, jolla oli vain yksi tarkoitus. Kuka arvaa, mikä se oli? Minä kerron, se oli Kosto. Joo, eli ihan sama filmi, sama käsikirjoitus on varmaan tässä, mutta niin kuin vaihdettu vaan, että tässä on käärmeitä ja tässä on haita, että niin kuin, mä en tiedä, onko siellä kotikatsomassa monikaan tämmöistä faktaa, tai siis tämmöistä asiaa ikinä huomannut, mutta voin kertoa, että Trash-videon tyypeillä tuo Hervannassa, tää oli 90-luvulla jo tiedetty fakta, että joo, semmonen äijä kuin William Grefe on tehnyt Stan Lee ja Mako, ja siis kummakin oli ainakin silloin ihan sikapaskoja. Mutta jostain syystä mun oli pakko sitten aikuisemmalla iällä sitten hommata takaisin Stan Lee ja sitten toi kummakin näistä leffoista. Pitäähän ne nyt hyllyssä olla. Ja ilmeisesti nyt mulla on hyllyssä myös tämä Bad Boy, eli He Came From The Swamp. Oi. Woo! Ei mitään, hei, kiitos kun katsoit tänne ja hei, pistä kommenttia, pistä sitä tykkäystä ja tilaahan kanava, jos et ole vielä tykännyt. Ja paina sitä liity-kanavalle, jos haluat tutustua, minkälaisia vaihtoehtoja sinulla on liittyä saadaksesi lisää ominaisuuksia kanavan katsojana ja tukijana kyllä. Ja hei, muista ennen kaikkea mennä käymään viiden tähden leffadivarissa, koska sieltä saat nämä herkut, mitä sinulle esittelin tässä videon kuluessa. Ja voi pojat! Paljon multakin hyvää kamaa, joten mitä vielä odotat? Jos asut Tampereella, niin sitten äkkiä huomenna tai tänään jo käymään siellä. Jos et asu Tampereella, niin anna silloin aikaa, että voit huomenakin vielä kerätä sinne. Okei, palataan seuraavassa jaksossa taas asiaan ja nyt minä toivotan sinulle moro!